Morjesta! Poliisista huomenta. Poliisista. Joo. Ai siellä. Noniin. Sitten pystyy. Reihien. Joo. Yritähän nousta hei siitä. Morjesta. Onks teidän kavereita? Ei. Juu. Poliisi! Kyy hölkön köllö. Hölkön köllö? Niin. Nyt hei, numerot selkää baanalla ja kotia kohti. Hölkön köllö. Ei viitti sua tähänkään jättää, joku rullaa sut ja... risikeissä unessani. Missä päin sä asut? Tuolla hölkön köllö. Hölkyn kölky. No, mut isäntä on takas tässä maailmassa. Otahan kamppeet ja... kamat kantoo ja kotia kohti, niin... Eikö näin? Ota veska mukaan. Ei muuta kuin toivotellaan hyvää krapulaa. Noni, morjes. Hölkyn kölky.